Keskinen. Heikkilä. Järvikangas. Tulee hyvin tekopaikkaan ja nyt on myöskin komea maali SPV:n ykköspitjalta. Pallo pelataan päädyn kautta Keskiselle ja hyvän liikkeen tekee Järvikangas siihen tekopaikalle. Ja laittaa pallon tarkasti alakulmaan. Sutaisee ohi, Lahti saa pallon, jättää Siproselle. Vielä puolisen minuuttia happea ylivoimaa. Hyvä paine Justus Kainulaiselta ja hän pääsee haastamaan. Ohittaa Mannisen, laittaa kauniisti pallon maaliin. Justus Kainulainen alivoimalla 6-1. 8. osuma Oilersille alivoimalla. Ja siinä tarjoaa kyllä Justus Kainulainen Jami Manniselle lipun kaikkiin laitteisiin. Erikoistilanteen Hassaa, siinä oli peräti 4 minuuttia tuota ylivoimaa tarjolla. Siitä pääsee kuitenkin vielä laittamaan eräviikingit. Ja kukas siellä on, onko se Tenhonen? Kyllä se on Daniel Tenhonen, joka käy sieltä vielä aivan tuon rangaistuksen loppumisen kynnyksellä.